Kekkosuomalta Erkkilä Juho, moro. Nyt ollaan täällä Huittisissa Jarttu Oy:n tilalla. Meillä on Sampon C24 roto ja nyt pitäisi mennä katsoa, että onko siitä Samposta mihinkään. Aika hyvä vehnä tossa on ja lupailti, että on painavaa tavaraa. Ja mennään katsoa, miten Sampo nielee. No niin, nyt on päästy tänne itse komentokeskukseen. Elikkä komiasta tutustin, niin tuota laitetaan aika puintikoneisto päälle. Noin. Sitten vierestä laitetaan pöytä pyörimään. Ja sitten pistetään vielä puintikierrokset. Tässä koneessa on tää pöytäautomatiikka, elikkä tuolla on noin niin sanotut sukset alhaalla, niin mun ei tarvi nyt painaa kuin M2. Niin toi pöytä tippuu automaattisesti tonne oikeaan korkeuteen. Launosto kelatinkin tarvii itse säätää. Mutta noi sukset tuolla koko ajan haistelee maanpintaa ja näin ollen nostaa, laskee ja kallistelee pöytää. Ja kyllä se tän koko luokan pöydässä niin rupee olemaan jo melkein pakollinen varuste, kun on tässä niin paljon muutakin seurattavaa, kun menee 6,9 metri leveältä tavaraa sisään, niin saa vähän kattella kyllä. Pää pyörii niinku pöllöllä. Sitten me puidaan täällä kevät vehnää ja ollaan tosiaan Jarttu Oy:n tilalla. Mitä tälläin ohjaamusta kattelee, niin sato on ainakin hyvä, eikä ole mennyt lakoon, niin mukavaa puida. Ei ole lakoviljan noukkimista ja tämmöstä ja sillain kuivahkoa viljaa, ettei taas puintitöki saa antaa mennä. Mulla on nyt puintinopeus, mä vähän tosta kasvatan. 6,5 mä puin nyt tällä hetkellä. Aika hyvin näyttäisi menevän ja tosta kun katsotaan, niin rajasilla näyttäisi tulevan vähän liikettä, mikä kuuluukin, ja tappiomittareissa ei sitten ole oikeastaan mitään, että kone on hyvin säädöissä. Ohjaamo tässä on tosi mukava. Tää on ihan niin kuin olisi jossakin luksusauton ratissa, tai ainakin tällä konemiehelle niin tuntuu, että olisi luksusauton ratissa, koska tää on tosi avara, hiljainen ohjaamo. Saa tosi hyvin säädettyä tämän ratin kohdalleen, eli täällä rattiahan pystyy säätämään kolmesta eri paikasta niin sanotusti. Siinä on kaksi eri niveltä ja sitten toi syvyyssäätö, niin sen saa kyllä ihan niin tohon kuin haluaa. Ajokahvahan tässä on vähän eri muotoinen, mihinkä mä oon tottunut. Sampot, millä mä oon pääsääntöisesti ajanut, niin se on sellainen pystymallinen kahva. Tässä on nyt enemmän vaakamallissa. Pieni totuttelu oli alkuun, että mitenkä sillä ajetaan, mutta siihen tottu nopeasti. Yksi hyvä juttu tässä on myös se, että niin kuin näkee, niin ajokahva pysyy siinä, mihinkä sen jättää, ettei ei palaudu itsestään takaisin. Tietenkin makuasioitahan ne on, mutta välillä esimerkiksi itsekin joutuu puhelimeen vastaan tai jotakin muuta, niin joutuu ottaa sen toisen käden irti ratista tai hallintalaitteista, niin ei se tarvi olla sitten se ratti, eli pystyt kuitenkin ohjaamaan puimuria ja pystyt vastaan puhelimeen eikä nopeus tipu, niin kyllä mäkin pidän hyvänä hommana sitä. Tässähän on tässä ajokaavassa niin oikeastaan kaikki tarvittava peukalolla hallittavissa. Tässä on kaatokelan nostolasku, pöydän nostolasku, kaksi muistipaikkaa tuolle pöytäautomatiikalle. Sitten on tyhjennystorven hallinta, tyhjennys, pöydän kallistukset, kaatokelan toi niin kuin syvyysasetus ja sitten on myös kaatokelan nopeuden säätö. Eli kaikki napit on tuossa selkeästi näytillä ja helposti saatavilla. Penkkiä pystyy säätämään joka suuntaan, painelmapenkkiä. Lasipinta-ala on pirusti, tosi hyvin näkee koko alueen ja sivut ja automaattinen ilmastointi. Ja oikeastaan tällä kelillä niin ei sitä ilmastointia niikseenkään tarvitse. Täällä on pirun kylmä keli, että melkeinpä automaattinen lämmitys olisi se oikea sana. Että ja toi Comvisionin näyttö, tosi selkeä. Siitä on tosi nopea katsoa noin rajaiset tappiomittarit. Puintinopeus näkyy sieltä ja siellä on puhaltimen nopeudet, puintikelan nopeudet, koneen kierrokset, näkyy tuosta alhaalta. Moottorin lämpötilat. Sitten tuossa reunassa näkyy koko ajan, säätyy toi pöydän korkeus ton AHC-automatiikan hoitamana. Sitten kun tuossa peruutellaan, tullaan kohta tuohon päisteeseen, ruvetaan peruuttaa, niin nähdään, että siihen tulee automaattisesti peruutuskamera. Eli ei tarvi olla sitten erillistä näyttöä sitä varten. Peilit on tosi hyvät tässä, pitääkin olla. Iso koneesta peruutellaan joskus jopa pienissä paikoissa, niin siellä sit pitää olla noin laajakulmapeilit.
peilit ja peruutuskamera, että tota, ei sitä ilman niitä oikein. Haluaisikaan lähteä mihinkään. Ehkä nyt taas mä painan M2, niin pöytä laskee siihen esiasetettuun korkeuteen ja rupeaa sukset sitten seuraamaan. Ja tuossa ensimmäisen kierroksen jälkeen jo niin tuli hirveä puimuri kuume, mutta onneen siinä on se, että meillä on kohta omat puinnit tehty, niin sitten se kuume ehkä vähän laskee. Mutta kyllähän tämmöisellä on niin hienoa tätä tehdä, että ei oikein malttaisi lopettaa. Eli tämä konehan perustuu vähän niin kuin voisi sanoa, että C12, eli viljan irtipuiminen tapahtuu ihan samalla lailla kuin C12. Mutta se ero tulee sitten siinä jälkikäsittelyssä, eli C18 on kohlimet, mikä on tuttu jo pitkältä aikaa, kohlinkoneet, mutta tässä on sitten roottorit. Eli siellä on semmoset, no tässä koneessa kaksi roottoria, jotka pyörii toisiaan päin ja näin ollen liikuttaa sitten sitä olkimassaa taaksepäin ja pudottaa sen sitten joko silppurille tai suoraan peltoon, jos halutaan jättää oljet pitkäksi. Näin ollen sitten, kun siellä on ne roottorit, niin saadaan sitten puintitehoa yli 30% enemmän. Moottorinahan meillä tässä on mikäs muukaan kuin Akkupowerin 7.4 tuottaa 300 heppaa tässä kamppeessa. Eli Stage 5 moottorihan se on päästöluokaltansa jo. Eli siellä on sitten ureat kaverina siellä. Tässä koneessahan oli myös otettu paineilmajärjestelmä. Täällä on noita paineilmaliittimiä. Vähän siellä sun täällä oikeastaan joka paikassa, kun mä näitä vähän tuossa kiertelin ja kattelin. Ja on kyllä niinku tosi hyvä lisävaruste. En jättäisi sitten ainakaan pois. Kompurasta ilmaa tuli niin, ettei saanut loppumaan, kun päästi tota pistooli pohjassa. Yllätti positiivisesti semmonenkin pieni asia. Pöytähän tässä koneessa on 6,9 metriä. Rupee olemaan jo sitä koko luokkaa, että tota, tarvii ottaa pois, kun tiellä ajetaan. Eli pöytävaunu hommiksi niin sanotusti menee sitten tällä kamppeella. Automaattinen vetokita tuolla näytti olevan, eli se sitten kyllä helpottaa sitä pöytävaunun kanssa pelaamista ja kamerat saadaan sinne jos halutaan. Ja vaihtoehtonahan tähän oli ainakin yksi oli sitten semmonen varjopöytä 7,5 metrin työleveydellä. Väitän kyllä, että tää konehan käsittelee sen 7,5 metriä hyvin. Ei ole mitään ongelmia sen kanssa. Nyt me nähdään tuolta näytöstä, että sinne on tullut tommonen oranssi kuvake, eli se kertoo sitä, että meillä rupeaa olemaan säiliö sillain jokseenkin täynnä. Ei raski toista kierrosta mennä ajamaan. Ei meillä ole muuta vaihtoehtoa kuin laittaa torvi pitkäksi mennä tyhjentää. Nostaa sitä pöytä ylös, otetaan pöytä pois päältä ja lähdetään kohti tyhjennystä. Tässä laittaa jo putki tuleen pihalle. Se kerkee olemaan sitten pitkänä, kun päästään tuohon kärrylle. Eikä sitten vaan painetaan nappia kahdesti ja katsotaan, kun rupeaa tyhjennys käymään. Viljasäiliöhän tässä on 10 000 litraa, eli 10 kuutioa, tyhjennyskorkeus 4,4 metriä. Ja niin kuin nähdään, niin tätä viljaahan tulee ihan mielettömällä tahdilla, eli 100 litraa sekunnissa on tälle luvattu tyhjentymisnopeutta. Ja ei se ole varmaan ihan turha lupaus, koska kyllä se näyttää aika lailla oikealta. Ja mitä tuosta katsoo, tuosta takalasista nyt toi säiliö kyllä niin menee tosi nopeasti tyhjäksi. Eli ei tähän tyhjennyksiin niin ei kyllä kulu yhtään turhaa aikaa. Siellä on jo säiliö tyhjennä, eli voidaan ottaa tyhjennys pois. Lähdetään taas peruttaan pellolle. Sitten laitetaan torvi menemään sisään. Sitten taas laitetaan pöytä päälle ja M2 lasketaan oikea korkeus ja ruvetaan tekemään sitä itteensä, eli puimaa. Nyt tähän meillä menee toi olkimassa silppuri läpitte. Ja pitää katsoa, jos me tuolle toiselle pellolle vielä mennään puimaan, niin sit siellä pitää kuulemma jättää pitkäksi, eli siellä joku haluaa tulla sitten oljet paalaamaan. Tässä koneessahan se on aika näppärä, eli tuolla sivussa on vaan semmonen peltiläppä niin sanotusti, joka käännetään toiseen asentoon, niin se ohjaa sitten sen olkimassan suoraan alas, eikä se mene sitten silppurille. Ja tämmöisellä koneella on mukava ajaa kyllä peltoa, kun on tämmöiset leveät työleveydet. Sanotaan, että päiste tulee aika nopeasti. Tässä on nyt 3 kierrosta kierretty, nyt mennään 4:ttä kierrosta tällä pellolla, ja tässä on kyllä niin leveä päistä jo, että voi ihan mitenkä päivä aina ajaa, jos haluaa. Vakiorenkaana tässä koneessa on edessä 800 leveät renkaat.
mutta ei ollenkaan huono, että tähän koneeseen on valittu 900, koska kyllä se rupeaa tulee se paino sieltä. Sitten sinne otetaan se 10 kuutioa, eli 100 hehtoa vehnää. Ja jos se vehnä vaikka kuvitellusti painaa sitten sen 70 kiloa hehto esimerkiksi, niin siellä on sitten jo 7 tonnia painoa, niin kuin lisäpainoa viljasta renkailla ja siihen sitten vielä pöytä ja puimuri päälle, niin saadaan sitten ne pintapaine pysyy kuitenkin kohtuullisena. Tässä on jotenkin se riskinsä, että mä en tarvitse enää mennä omia puinteja tekemään ollenkaan, vaan mä jään tänne tekemään töitä. On tää sen paljon mukavempaa homma. Nyt on viimeinen loppusilaus enää jäljellä ja sitten ollaan saatu tää pelto puitua. Loppuu sitten meidän hommat täällä ja saa tulla tilan oma väki jatkamaan. Oli kyllä, sanotaan, että positiivinen yllätys tää C24. Loistopuimuri. Noin, nyt on vehnä puitu ja pakko sanoa iso kiitos Jarttu Oy:lle, että mahdollisesti tätä puinnin ja videoteon. Ja oli hienoa hommaa kyllä kerta kaikkiaan. Ei muuta kuin kaikki vaan Helsingin konemessuille kattoon puimureita ja muita uutuuksia, mitä meillä on sinne tulossa. Ja se on moro!